Nemoj frka. To je promašaj. Jesse Kinnunen kahden uusinnan jälkeen neljäs ja poikien trapin Euroopan mestaruuskilpailussa. Maistuuko neljäs ja hyvältä? Pakko myöntää, että kyllä maistuu. Että kovan työn takana se oli ja kaikkeni annoin ja näin kävi. Että yksi huono sarja, melkein toinen. Näin kävi. Että kovan kahden uusinnan kautta joutui yrittämään, että sieltä sitten noustiin. Että lähellähän se meni se prossikin, mutta se nyt meni. Tuossa peruskilpailun loppupuolella joudut suurin piirtein juoksemaan ympäri rataa ja katsomaan muiden tuloksia, että pääsitkö uusintaan vai jäätkö kiekolla uusinnasta niin kuin pari kertaa aikaisemmin. Niin miten hyvältä tuntuu siinä vaiheessa, kun huomasit, että finaaliin on vielä mahdollisuutta 114 kiekolla? No kyllä se hyvältä tuntuu, että kun ammuin sen ensimmäisen sarjan tänään, niin kyllä se oli jo silleen, että BG luovutus oli siinä, että ei herranjumala, että kyllä nyt täytyy ihme tapahtua, että vielä finaaliin pykätään. Kävin taululla katsomassa, myönnän, ei saa tehdä näin ennen viimeistä sarjaa, että mikä on tilanne. Totesin, että täyteen pitää ampua, että finaaliin pääsee. Ja 2-4 tuli. Sitten ei muuta kuin jännittävää, että miten käy. Ja kävi, sanotaan, että tuntui hyvältä, kun muuta ampui. Vaikka sitä ei saisi toivoa, mutta kyllä se välillä kävi mielessä. Siinä peruskilpailun jälkeen kolmen ampujan uusinta ja se on kovasti täpärää, eli aina yhdellä paukulla ja melkein niin, että pummista putoaa, niin millainen tilanne se on ampujalle, kun pääsee uusimaan? Pääsee kautta joutuu.
Että eihän se ikinä helppoa ole, että varsinkin sitten, että kun se on heti, että heti kun on mut ohi, niin se on saman tien voi sanoa, että sä oot ulkona. Että sitten tietysti jos käy hyvä tuuri, että kaverikin apua, niin sehän on sitten armonpaloja siinä vaiheessa, mutta siinä se paremmuus sitten mitataan, että miten hermot kestää, että kyllä se voi myöntää, että kyllä siinä kohtaa jännittää. Sen jälkeen finaaliin. Finaalissa kaikki oli oikeastaan mahdollista, että siinä kolme kiekkoa ainoastaan kärkeen ja jossain vaiheessa kolkuttelit jo sitä pronssimitalia. Sen jälkeen kolmen ampujan uusinta neljännestä sijasta ja senkin hoidit kotiin, eli tänään kaksi uusinta voittoa ja neljäs. Ja minkälaiselta se uusinta tuntui sen jälkeen, kun uusitaan neljännestä sijasta? Onko siinä vielä semmoinen niin kuin kiekon tappamisen meininki? Kyllä siinä on, että vaikka aikaisemmin on mennyt nuo uusinat vähän huonosti ja nyt kun voitti sen ensimmäisen uusimman ja pääsi finaaliin, niin kyllä mä voittamaan sen lähi. Että en mä... Ainoa, että vähän jännitti toi Viero Vantti, joka on ampunut aikaisemminkin mun kanssa finaalia. Tiedän, että hän on helkutin hyvä ampumaan yhdellä paukulla, mutta nyt kävi näin. Mä olin parempi ja olen todella tyytyväinen siitä. Että yllättävän kauanhan ne siellä pyristeli. Mitä siinä uusinnassa? Onko siinä syke korkeammalla kuin esimerkiksi finaalissa? Henkilökohtaisesti nyt kyllä oli, että finaalissa aika hyvin pystyi hallitsemaan sen sykkeen, että välillä vähän sydän hakkas, mutta sen pystyi rauhoittamaan, mutta tuossa pummista ulos, niin sitten siinä vaiheessa kyllä oli, että aika alkoi olla sydän kurkussa välillä, mutta kyllä siitä yli päästiin. Ensimmäinen finaali heti neljäs ja Euroopan kuuden parhaan junioriampujan joukossa Trapissa, niin miten makealta neljäs sija nyt tuntuu? Neljän yrityksen jälkeen niin todella hyvältä tosiaan, kun olen sanonut, että se miten se tuli, että kahden uusinnan kautta, niin se tekee sitä vielä maukkaamaan. Että kyllä tietysti, miten se nyt sanoisi, kyllähän se olisi ollut kiva se mitallikin ottaa, niin kuin mä kaikille lupasin, mutta kyllä tämä neljäs sijakin nyt ihan hyvältä tuntuu näin jälkeenpäin. Ja mitalihan jäi kiekon päähän. Mitali jäi karvaan lähelle. Mutta ei sille mitään, muut oli parempia ja itsehän siellä tuli niitä pummeja ammuttua, niin ei siinä voi muuta sanoa. Tämä vuosi on viimeinen vuotesi junioriampujana ja edessä on vielä maailmanmestaruuskilpailut. Mitä maailmanmestaruuskilpailusta odotat tai lähdet hakemaan tai lupaat? Tekis mieli luvata voittaa, mutta kyllä mä sinne voittamaan lähden. Sen mä oon sanonut aina, että kisoihin ei lähdetä häviämään. Ja kyllä mä sinne voittamaan lähden. Mä toivon, että sieltä tulee mitali nyt. Että se mulla oli tänä vuonna tavoitteena alusta asti, että tää on viimeinen juniorivuosi ja juniorimitalihan mä tuon vielä arvokisosta kotiin. Niin nyt on enää yksi kisa jäljellä, niin se tulee sitten sieltä. Että